katsovat halpamatkalle Tesoman uimahallilta Tampere-Pirkkalan lentoasemalle. Ja toiveesta huolimatta samalla selostelen tässä, eli testaan tätä GoPro-kameran äänenottoa talteen samalla. Onkohan tuo kamera vähän vinossa, saattaa muuten vähän. Tässähän voi pikkasen oikasta sitä, kun tuo auto on tossa sopivasti. No niin. Juu, olipa mynkkyräistä tietä tässä alkuun. Ja joo, tosiaan katsotaan miten tää GoPro 12 Black toimii tässä autokamerana. Ja nythän me siis olimme tässä Tesoman uimahallilla sattuneesta syystä, mutta ei siitä nyt sen enempää. Mutta joo, nyt ollaan tässä Tesoman uuden palloiluhallin kupeessa. Eli tossa on toi, missä ne koripalloa pelaa ja vissiin jotain muutakin. Oikealla näkyy Raholan Pyrkilän mainos ja vasemmalla on Tesoman koulu. Eli noin 1000 oppilaan koulu suurin piirtein. Nyt ihan tarkkaa tiedä tämän päivän lukemaa, mutta joo. Ja tässä on sitten näitä Tesoman uusia kerrosta. Laitas tosta muuten Tesoman tosta pieni lenkki, niin näette, tää ostari on varmaan muuttunut vähän siitä, jotka jo vähän aikaan täällä pyörähtäneet. Eli tsekataan tässä. Kuten näette, niin tästä on se vanha rakennus lähtenyt. Mutta on tossa vielä toi R-kioski tilalla ja sit siihen on tullut tommonen aika korkea talo tohon, eli se vanhanoloinen rakennus on häipynyt. Ja sitten tietysti tää Westerihan tässä ja sanotaanko aika tuore tapaus. On tää nyt jonkun aikaa tietysti ollut, se on aina mikä kenellekin on pitkä aika ja mikä lyhyt aika. Ja tosiaan selostellaan tässä sitten, ja jos ei tule hyvin tuo ääni, niin pistetään musiikkia sitten taustalla. Ja tosiaan mennään tosta niin vähän pikkuseet pitkin, kun tästähän ei tule kovin kummonen video, jos mä moottoritietä hurpasen, mutta tässä on tää siis tää Tesoman keskusta, kai tää ympyräkeskustaksi voi päätellä tästä. Näin, ja nyt mennään Kalkku-Myllypuron suuntaan ja vasemmalla on toi S-kauppa. Se on kyllä hyvin piilossa tuolla talon alla, mutta kyllä tuosta kyltistä nyt huomaa. Ja tässä on Westeri nyt tältä toiselta puolelta. Onko tää nyt sitten no Länsikeskus, joo. Mitä puolta tää nyt on? Joo. No, eiköhän me tästä päästä kuitenkin. Joo, nyt menemme tosta kohti Kalkkun vuorta. Emme mene varsinaisesti Kalkkuun, mutta Kalkun vuorta. Tuolla on muuten 15. päivä vissiin tuolla Kalkussa taas se puolustusvoiman huutokauppa. En ole kyllä varma päivästä, mutta jotenkin ajatus olisi ollut, että 15. toukokuuta. Bensa on 1952 tossa ja Tesoman grilli 14 on tossa. Tossa en oo koskaan muuten asioinut. Vaikka on tästä satoja kertoja mennyt kävellen pyörällä ja bussilla ja henkilöautolla, niin ei oo tullut tossa koskaan käytyä. Ei oo ehkä osunut sillä tavalla meikäläisen meikäläisen tarpeeseen niin sano. Tästä menemme tänne Kalkun vuoreen. Noin. Joo.
varmaan jollekin tuttuja alueita kuitenkin, jotka on täällä liikkunut. Nähnyt ei ole tässä moneen vuoteen muuttunut, mutta tietysti riippuen kuinka kauan sitten nämä on täällä liikkunut. Eihän nyt äärettömän vanhoja, mutta te, jotka olette liikkunut täällä, niin onko nämä 10 vuotta ollut tää punaiset tiilitalot? On nämä nyt sen verran varmaan ollut. En ole kyllä varmaksi, ei pysty sanomaan, kun ei ole semmoista ensikäden tietoa tässä. Mutta tuossa oli toi pikku kioski Potero, mutta se loppui kyllä alkuun. Se oli vähän liian pieni tila ja huono paikka kioskille tuossa talon päädyssä. Joo. Saa nähdä miten tää ottaa tää GoPro nää varjoiset kohdat ja niin edespäin. Tää on jännää itsellekin. Mut sen takia mä en tee tätä livenä, koska mä nimenomaan haluan nähdä nyt tän videon laadun, että millainen tää mahtaa olla. Huomasin tässä, kun mä viritin tätä, niin tää piti laittaa tuonne ylös ja väärinpäin tää video, mutta sen nyt saa käännettyä tietysti. Ja mitäs tässä vielä? Ai, ajoin monttuun. Niin piti laittaa tolle ylös, tohon alas se ei mahtunut tää akkunaan, niin viettävä, että siihen ei saanut siinä oli tää on muuten tää imukuppi nyt sieltä Kiinan Temusta tilattu tää ja tulee testattua. Olisi ehkä vähän paremmin pitänyt se viritellä, mutta näkyy toi nyt ainakin tän ajan pysyvä, että sehän on jo pelkästään iso asia, jos tämänkin ajan pysyy tossa. Siellä on kalkku oikealla ja siellä ei ole mitään tarvetta nyt käydä. Eihän siellä oikeastaan olekaan kuin se kauppa tossa ja baarihan siellä on muuten. Mutta siinä ne melkein on, eikä se baari ole auki ja kauppa on tommonen perinteinen lähikauppa. Siitä vähän sit menee eteenpäin Nokian suuntaan, sieltä löytyy se puolustusvoimien huutokauppa. Nyt me tullaan tätä Kalkunvuorta alaspäin ja tuossa vasemmalla on sitten SPR se paikka, mistä lähtee näitä paljon tavaroita tuonne eri puolille maailmaa SPR:n tukikohta niin sanotusti. Se on tietysti vähän kyseenalaista, että voiko sotaa niin sanotusti ei kannustava. Mikä se nyt on? No, ei sotahaluinen järjestö, niin voiko sen nimi olla sitten tukikohta, koska tukikohta aina viittaa tietysti jollain tavalla jonkin asteiseen sotatilaan. Tietysti voi liittyä tutkimusmatkaankin, mutta olipas nyt lämmintä, lämmöt täysille. Joo, tässä menee toi moottoritie, Vaasatie, vai mikä lienee nimeltään, mutta Pirkkala-Ylöjärvi välissä tässä mennään alta. Edessä näkyy sitten toi Sarpatin harjuko toi nyt oli, missä on myöskin sit se hylkiöiden hautausmaa nimeltään se taisi olla. Sarpatin harju, joo. Ja tästä mennään taas tähän vanhalle tielle. Mä aina tykkään ajaa tämmösiä pikkuteitä, en mä tiedä mikä siinä on, mutta me saadaan tuossa traktori eteen, niin ei tuu ainakaan ylinopeutta ajettu. Tääkin aika monesti kun kuvaa, niin kyllä joku tiehöylä on edessä. Mutta eihän meillä tässä mihinkään kiire ole, hei. Joo. Nyt ollaan suurin piirtein Pitkäniemen sairaalan kohdalla. Se on tuolla oikein. Traktori menee sinne, niin se on ehkä eduksi tässä. Mutta mä sanoin, ei tässä ole mitään kiirettä nyt. Noin, saa nähdä paistaa, kun aurinko saadaan suoraan tuohon
kameran ögaan niin sanotusti, mutta se on sitten, jos paistaa, niin paistaa. Nyt saa päästellä 70. Tälläkin autolla pääsee niin lujaa. En mä toisaalta tiedä pääseekö, sehän voi olla, että mittari on rikki, mutta ainakin nyt pysyy noitten vanavedessä. Tämmöstä tää on. Joo, siinä on edelleen oikealla toi Pitkäniemen sairaala ja nythän me saavumme siis Rajasalmen sillalle. Eli tämähän erottaa kaksi kuntaa toisistaan. Tää näyttää kyllä kesällä hienolta tääkin. Tulee ihan joku Keski-Suomen järviset maisemat mieleen tässä, mutta Rajaniemi 500 metriä ja tulemme Pirkkalan puolelle. Mä en nyt varma tuleeko ne Nokialta vai Tampereelta. Katsotaan jos tosta nyt näkee. Nokialta Tampereelle, ei kun Pirkkalaan, joo sori. Tässäkin näitä rajoja menee joka suuntaan, mutta joo tosiaan Nokialta Pirkkalaan ja Rajasalmen silta. Tässä oli tää pitkä aikaa pysähdyspaikka, missä oli tuo kioski, niin katsotaan olisiko se nyt auki. Se oli pitkä aikaa kiinni. Ja ei oo ovet kyllä auki jostain syystä. No joo, kellohan ei oo paljon mitään, mutta tosta pitäisi tuosta moottoritieltä olla käänne tuohon, niin sittenhän se varmaan pelittäisi paremmin toi paikka. Kyllä täällä vähän alkaa luonto vihertää, että täytyy itsekin tsekkaa tästä jälkikäteen videosta, että miltä se näyttää, että onko se vihreitä vai mitä se on. Tässä on Pirkkalan Säijä-risteys ja jos me lähtisimme tonne Säijän suuntaan, mitä me tänään emme tee, niin sieltähän pääsee siis toi tie menee Lempäälään. Ja suurin piirtein siihen Lempäälällä on, kun mennään tuolta Lempäälän suuntaan, siellä on se neste siinä, niin suurin piirtein siihen se menee. Eli ei ihan Lempäälän keskustaa, vähän ennen siitä. Kylläpä siellä on auto nyt jättäytynyt risteysalueelle. No siinä on bussipysäkki joo. No vähän ohi siitä kuitenkin. Se varmaan noilla vähän mietitytty, että lähteekö se siitä vai eikö se. Siihenkin muuten tulee uutta tönöä. En tiedä olisiko Uhiainen asuinpaikka tässä moottoritien kupeessa, niin, mutta siihen vaan rakennetaan. Kyllä tuolta Kiikkarilla kun katsoo, niin järvi näkyy. Järvimaisema noin voisi ajatella, tiedä sitten. Joo, ja nyt käymme tuonne naisten matkaa kohti. Eli tästä vetäsemme nyt. Muistakaahan kommentoida, hei arvoisat katsojat. Tuossa on muuten toi lihanjalostaja Wigrenin toi makkarapaikka. Tuoksut tässä ei aina kyllä, sanotaanko, herätä semmoista ostamisviettiä. Mut joo, arvoisat katsojat, muistakaahan kommentoida alle, että onks nää kivoja tämmöset ajelu- ja höpöttelyvideot välillä, että periaatteessa tuossa on nyt toi hyvä teline, niin mä voin eri paikoissa ottaa näitä, jos haluatte. Ja sitten, onks tää tämmönen höpöttely parempaa kuin että joku pehmeä taustamusiikki soi? Mitä mieltä olette? Muistakaa kommentoida. Ja tietysti yläpeukkuja niin hitokseen. Ja tää on siis mä en oo ihan varma, onko tää nyt naisten matkaa vielä tää tie vai onko tuo seuraava vai onko tää koko matka. Kyllä mä epäilen, että tää on naisten matkaa. Ja se on siis tää tien nimi ja siitähän löytyy siis historiaa Pirkkalan historiasta, mitä se tarkoittaa, mutta mä en nyt niin muista. Ei oo sillä tavalla ollut mulle tärkeä asia toi naisten matka. Mutta teille, ketkä olet, niin selvittäkää Googlen kautta, mitä se mahtaa tarkoittaa. Ja täällä on siis näitä työkaluliikkeitä ja kaiken näköistä firmaa. Bussikin täällä kulkee varmaan joskus.
Kyllä se näkyisi olevan, joo. Hermiaan pääsee tosta bussilla. Traktorikaivurifirma ja kohta tulemme yhteen mielenkiintoiseen paikkaan tämän sillan jälkeen. Tai sillan alituksen jälkeen. Eli tuossa oikealla on se vanha vahinkovarasto, mikä oli Pirkkala. Sehän ei ole samanlaisessa toiminnassakaan enää. Mutta tosta jos nyt hätäseen vetäisi oikealle, niin siellä on muuten pirun hyvä lounaspaikka. Tietäjät tietää. Oliko se 11.90 lounas ja kyllä ei nälkään jää. Että sanotaanko, että tää on tän alueen ehkä. Tuossa on monta muutakin lounaspaikkaa, mutta mä sanoisin melkein, että toi on ykköspaikka. Lokkumko se oli nimeltään. Niin se on kyllä ykköspaikka ja jos olette siellä käynyt, niin kertokaapa mielipiteenne siitä, että onko se puhuko palturia vai ootteko samaa mieltä. Joo, tosiaan nyt oikaistaan tätä välitietä. Mulla on tossa kassillinen törkkejä pulloja, täytyy tänään palauttaa niitäkin, että periaatteessa tässähän on jonkinasteinen kotitehtävä tänään, mutta ensin käymme kentällä. Mulla on siellä vähän nyt asioita hoidettavana. Ensin oli tuossa uimahallilla ja nyt on lentokentällä ja sitten mä menen taas jonnekin muualle. Siirrytään sitten jälleen tonne itäpuolelle. Tamperetta, joo. Mutta tämmöstä tää on. Tää on kiva tämmönen pikkuauto, tää vie niin hyvän bensaa ja tai vähän bensaa, niin ei oo mikään ongelma täällä ajella. Eli ei tarvi miettiä, että onko tankki tyhjä vai täysi, siellä on melkein aina bensaa. Tosta lähdetään oikealle, niin nyt tullaan sitten lentokentän suuntaan. Ollaan jo aika lähellä periaatteessa, näin voisi ajatella. Siinähän lukeekin lentoasema. Niin täytyy miettiä, mihin mä saan auton parkkiin sinne ja mulla on vaan pikkuasia toimitettava.